Tuossa jo pelästyin vähän, kun Teija tuota pääsi vauhtiin, että se vie mun saarnan. Ja aamulla tuosta oikeastaan eilen, kun Kokkolasta tuli ja siinä koko päivän, kun Kokkolassa oli ja istuskelin siinä ja kuuntelin saarnamiehiä, niin minä vaan siinä ajattelin, että Herra, et ole vieläkään selvästi oikein sanonut, mistä pitäisi Karvialla puhua. Ja vaikka on joku opetustekstikin, että voisiko sen ottaa ja ei ja ei. Ja sitten illalla, kun tulin kotiin ja siinä vietin sanan äärellä aikaa, niin Jumala alkoi puhua pedestan altaasta. Ja puhutaan nyt siitä jotain, ja tuota, mitä Jumala siitä haluaisi meille tänään sanoa, mutta ensinnäkin ensimmäisiä, mitä haluan nostaa esille ennen kuin menen sinne, niin yksi on tämä. Miksi me rukoilemme? Rukoilemmeko me sen tähden, että me voisimme ansaita tai kelvataksemme Jumalalle? Että me voisimme saada vähän paremman aseman hänen edessään. Paastoammeko me sen tähden, että jospa minä voittaisin nyt vähän Jumalan mielisuosiota puolelleni? Tai käynkö minä seurakunnassa sen tähden? Ystävä, haluan vapauttaa sinut ja sanoa. Sinun ei tarvitse sen tähden sitä tehdä. Koska Jumala niin paljon rakastaa sinua, että hän antoi oman ainosyntyisen poikansa. Ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hän olisi iankaikkinen elämä. Hän rakasti niin paljon sinua ennen kuin sinä rukoilit, ennen kuin sinä paastosit, ennen kuin sinä annoit omastasi, ennen kuin sinä tulit seurakuntaan. Hän rakasti sinua. Kuinka paljon enemmän hän rakastaa nyt sinua, kun sinä uskot häneen. Siksi haluan vapauttaa sinut, kun sinä palvelet, kun sinä rukoilet. Sinä teet sen tähden, koska sinä rakastat Kristusta. Meidän sielujemme haavat, meidän lapsuuden haavat, nuoruuden, aikuisiän voi saada meidät palvelemaan Jumalaa joskus niin, että me koemme sen taakkana. Me koemme sen, että minä olen koko aika epäonnistuja, ellei minä suoraa. Ja kun taas Kristuksessa me kelpaamme Jumalalle. Eikö ole ihana uutinen? Eikö tämä ole evankeliumia? Ja Raamattuun on kirjoitettu roomalaiskirje 14. luku 17. jae. Sillä Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Voi että! Kyllä me aika harvoin iloitaan siitä, että me saamme olla Jumalan lapsia. Me emme käsitä, että me olemme jo hänen lapsiaan. Vaan me aina vain yritämme kelvata hänelle lapsenaan, kun me olemme hänen omiaan. Hänen henkensä yhdessä meidän hengen kanssa huutaa Appa Isä. Ja ei yhtään olisi pahitteeksi joskus, kun laulamme Kristuksen verestä ja sovituksesta, niin ihan aidosti tuntea samalla sellaista iloa, mitä ainoastaan saa pyhässä hengessä. Että sinä olet minut lunastanut, olet minun omani, minä kelpaan sinulle. Se on meille vähän niin kuin, kyllä mä tiedän, se on meille suomalaisille vaikeaa. Me aina on vaikea ottaa lahjaa vastaan, me haluttaisiin aina antaa vastalahjaa, eikö vain? Tulee hirveän vaivautunut, jos joku haluaa antaa lahjaa, tai no, mä annan sille jotain takaisin. Minä uskon sen, että kun ihminen on hengellisesti terve ja kun hän osaa ruveta iloitsemaan siitä, että Jumalan valtakunta olemme saaneet astua sisälle, se on vanhurskautta ja se on iloa ja rauhaa pyhässä hengessä. Kun me alamme iloitsemaan, niin ei se aja meitä syntiseksi ja tekemään syntiä. Ihminen, joka on hengellisesti terve, joka lukee sanaa, joka lukee Raamattua, rukoilee, on seurakuntayhteys. Hänellä on oma tunto annettu, mikä Jumala on puhdistanut. Jumalan henki hänen sisimmässä, mikä ohjaa ja johtaa häntä. Ei hän halua ensimmäisenä, jos hän löytää armon, niin juosta syntiin. Vaan hän juoksee synnistä poispäin eläkseen Kristukselle, koska hän rakastaa Kristusta. Tällaisia ajatuksia nousee esille ja halusin tämän sanoa, että haluan jakaa. Ja jos menemme sitten tuonne Johanneksen evankeliumiin ja se on siellä, olisikaan se viides luku, tuo pedestan allas, ajan voittamiseksi,
minun ei varmaan ole tarpeen lukea koko tätä, mutta se on Johanneksen evankeliumin mukaan ja 5. luku ja 1. jakeesta lähtee. Ja minulla on ollut etuoikeus saada vieraan tällä Betestan altaalla, kun olin Israelissa. Ja muistan aina, kun menin sinne, minua kiinnosti, että miten sinne mennään, ennen kuin olin edes käynyt siellä. Ja kun tuonne paikkaan menimme ja minä katselin sitä Betestan allasta, niin näin, että siellä aivan reunassa menee kapiat rappuset, mihin vain yksi ihminen kerralla pystyy menemään. Ei ollut edes mahdollista, että sinne olisi voinut mennä katta. Ne oli niin kapeat ne rappuset. Ja nyt ymmärsin sitten, että miksi Raamattuun oli niin tarkasti kirjoitettu tämä ajatus, että luetaan se kohta. Jerusalemissa on lammasportin luona allas, jota kutsuaan hebrean kielellä pedestaksi, ja siihen kuuluu 5 pylväskäytävää. Niissä makasi suuri joukko sairaita, sokeita, rampoja ja näivetystautisia. He odottivat veden kuohuttamista. Altaaseen näet laskeutui aikajoin enkeli, joka kuohutti veden. Se, joka veden kuohuttamisen jälkeen ensimmäisenä astui siihen, tuli terveeksi. Sairastipa mitä tautia tahansa, joka ensimmäisenä astui sinne. Jos sinne yritti 2 mennä, niin ei päässyt kuin vain se, joka astui ensimmäiselle portaan alaspäin, ensimmäisen askelmaan. Hän oli voittaja. Ja kun tätä tekstiä me luomme, niin siellä tulee esiin mies, joka on sairastanut 38 pitkää vuotta. Saattoi olla, että tämän miehen oma perhe oli jo menehtynyt tai he olivat periksi antaneet. He olivat ajatelleet, että me emme kykene enää hänestä huolehtimaan, viedään hänet Betestan altaalle. Ja nyt voit kuvitella tuon, jos tämä mies 38 vuotta sairastuneena oli sairastanut ja monia muita siellä oli sairastanut. Kun Jeesus astelee sinne, niin se ei ole mikään kaunis näky. Siellä täällä sairaat, jotka voivottelevat. Minä kun olin Seinoilla sairaalassa ja minut oltiin leikattu ja sitten lääkäri sanoi, että sinun tulee kävellä niin paljon kuin pystyt ja käveleskelin sitten aamusta iltaan niitä sairaalan käytäviä mittailin, niin siellä täällä huoneessa kuului, ai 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 ai, oi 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 oi, auttakaa minua. Nyt kun Jeesus kävelee, ensinnäkin tuo hajulöyhkä, mikä sieltä tulee, ei ole hyvä. Se epätoivo, mikä kaikuu siellä, se on aivan sellaista, mikä riistää sydäntä. Minäkin mielessäni, kun kävelin tuolla sairaalan käytävillä, huokailin Jumalan puolen, auta näitä ihmisiä. Auta Jumala. Ja kun Jeesus kävelee tuolla, niin hän tulee miehen luokse, joka on sairastunut 38 vuotta. Ja Jeesus, kun näkee hänet siellä makaamassa ja tiesi hänen sairastaneen jo kauan, hän kysyi, tahdotko tulla terveeksi? Niin sairas vastaa, Herra, minulla ei ole ketään, joka veisi minut altaaseen, kun vesi kuohuu. Ja kun minä olen menossa, toinen astuu sinne ennen minua. Ajatelkaa 38 vuoden aikana, nyt en tiedä kuinka pitkä hän oli altaan äärellä ollut, mutta kuinka lukemattomat monet kerrat, kun hän oli tuntenut, että nyt jotain laskeutuu, enkeli on tulossa, vesi kuohuu, tuo mies lähtee ryömimällä liikkeelle, saavuttaakseen ensimmäisen paikan, että hän pääsee tuonne altaalle ja saisi terveyden. Hän oli lukemattomat kerrat lähtenyt liikkeelle ja yrittänyt. Hän oli ehkä omat aistit jo harjaantuneet niin hyväksi, että hän tiesi jo vähän ennalta ennen kuin muut, että nyt tapahtuu se hetki ja hän lähtee liikkeelle, mutta hän ei koskaan kerkeä, koska ei ole ketään, joka auttaisi häntä. Ei ketään, joka auttaisi häntä. Tiesitkö, että useimmiten kun ihminen sairastuu, niin pitemmän päälle hän myös jää yksin. Ei enää ole vuosien jälkeen moniakaan, jotka jaksaa käydä tervehtimässä, katsomassa. Ihmisestä on jo saatu kaikki, mitä on tähän elämään voitu, ja nyt hän on yksin. No kiitos Jumalalle, että meidän ei tarvitse koskaan olla yksin, vaan Kristus on meidän kanssamme. Kristus näkee meitä. Mutta Raamatun lehdillä on muitakin, jotka sairastivat. Ja aamulla hyvin voimakkaasti mieleni nousee esimerkiksi Mooses.
Koska kun ihminen sairastaa, niin hänelle se vaikuttaa häneen myös miehenä, se vaikuttaa miehenä, naiselle naisena. Ja siihen, mitä meidät on rakennettu, ja se, mitä miehen tulee sisältää, niin hän usein alkaa kokemaan monenlaista heikkoutta. Monta kertaa alkaa itsetunto soimata. Minä en kykene, minä en pysty hoitamaan tehtäviä, niin tekemään asioita, mitä minun pitäisi. Ja kun ajattelen vaikka Mooseksen elämää siellä, toinen Mooseksen kirja, Mooses, hän tietää ja aavistaa, ja hän on varmasti ehkä kuullut oman elämänsä tehtävää, mikä se tulisi olla. Mutta hän jossain vaiheessa sitten, kun hän näkee, että siellä egyptiläinen sotilas pieksii siellä israelaista orjaa, niin hän ajattelee, minäpä menen tähän väliin. Ja hän lyö tätä sotilasta ja tämä sotilas kuolee. Ja valtava pelko herää sen jälkeen Mooseksella, kun tämä asia tulee tietoon ja hän pakenee sieltä. Hän pakenee erämaahan ja siellä 40 vuoden kuluttua hänet löydetään paimentamassa lampaita. Ja kun hän on paimentamassa lampaita, Jumala ilmestyy siellä. Siellä on palava pensas, mikä ei kulu ollenkaan. Ja kun Mooses astuu sinne, niin siellä sanotaan Moosekselle, ota pois kengät jalastasi, koska maa, jolla seisot, on pyhä maa. Ja kun Mooses astuu tuon palavan pensaan luokse, ja kun Jumala sanoo hänelle, minä olen nähnyt minun kansani tuskan ja huudon. Minä lähetän sinut, Mooses, vapauttamaan heidän. Mitä tämä mies sanoo, joka kerran oli yrittänyt aloittaa työnsä? Hän sanoo, ei minusta ole siihen. Ei minusta ole siihen. Hänen elämässään, hänen itsetunnossaan oli särkynyt jotain. Hän oli kokeillut omin voimin. Mutta se ei riittänyt. Ja se oli särkenyt hänet. Mutta nyt Jumala sanoo, minä lähetän sinut tällä kertaa. En minä uskalla. Ja Jumala joutuu monin eri todistuksin osoittamaan, että minä olen sinun kanssasi. Heitä keppi maahasi, se muuttui käärmeeksi. Laita kätesi tänne ja nosta ylös, se oli pitali. Laita takaisin, se oli terve. Mutta en osaa Jumala puhuakaan. Minun kieleni on niin hidas. Mies, joka oli nyrkein, ollut valmis puolustamaan. Pelkää nyt sitä, että hän ei osaa puhua. Eikö ole aika ristiriitaista? Mutta Jumala aina periksi vaan sanoo. No, minä katson sinulle puhuja. Siellä on veljesi Aaron. Eikö Jumalalla ole keinonsa? Rauno, eikö ole? Jumala käytti sinua tänään vahvistaakseen, että minä uskallan puhua sitä, mitä olen kokenut. Hän etsi minulle Aaronin, vaikka Rauno kokee, ettei tule sanoja. Mutta ne oli ne sanat, mitä minä kaipasin tänään. Jumalalla on tapansa puhua meille. Ja kun Jumala kutsuu meidät, ja kun me astumme hänen valtakuntaansa, vaikka me olisimme rikkinäisiä, niin jossain kohden minun veljeni ja sisareni, sinun elämäsi tulee olla sitä, että se on Jumalan valtakunta, vanhurskautta, iloa ja rauhaa pyhässä hengessä. Tämä mies sai Betestan altaalla kokea sen. Vaikka hän ei ollut koskaan päässyt siihen voittajien joukkoon, ei nopeimpien, vaan aina joku ehti ennen häntä. Niin nyt Kristus pysähtyy hänen kohdalleen. Ja Kristus pysähtyy tänäkin päivänä sinun ja minun kohdalle. Oli meidän taakkamme, ahdistuksemme, sairautemme, elämän tilanteemme, mikä tahansa. Oli meidän menneisyytemme rikkonut meitä kuinka paljon tahansa. Hän astuu meidän kohdallemme. Ja hän tahtoo, että hänen valtakuntansa saisi astua sisimmässäsi niin voimakkaasti esille, että sinä tunnet tuon vanhurskautukseen, mihin sinut on puettu. Sinä tiedät, minut on Kristuksessa syyttömäksi julistettu ja minä kelpaan Jumalalle. Hän tahtoo, että sinä koet iloa ja rauhaa pyhässä hengessä. Hän tahtoo vahvistaa sanansa sinussa. Eikö ole ihmeellistä? Mooses uskaltaa lähteä liikkeelle.
Ja jos menemme toiseen Raamatun kohtaan, toiseen Samuelin kirjaan 9. lukuun, no ensin pitäisi lukea tuo 4. luku, mutta mä kerron sen. Siellä on Saulin pojanpoika, Joonatanin poika. Ja kun Saul menettää henkensä taistelussa, ja myös hänen pojat menettävät, elikkä Mefibosetin isä menettää, ja pappa ja setä, samana päivänä kaikki kolme menettää hänen perheestään henkensä sodassa. Niin palvelija ottaa Mefibosetin syliinsä, ja hän lähtee pakoon, mutta hän tiputtaa vahingossa tuon pojan ja hänen jalkansa rampautuvat. Ja kun hänen jalkansa rampautuvat, ja tuo poika alkaa kasvamaan, niin hän ei ole se nopein. Hän kokee, että hänet on hyljätty, kun kuoli isä, kuoli setä, kuoli paappa ja kaikki samana päivänä. Palvelija ottaa hänet mukaansa ja hän tiputtaa vahingossa hänet. Hän ei leiki muiden lasten joukossa. Ei ole isää sanomassa, kuinka paljon hän rakastaa. Ei ole isän syliä, ei rakkautta. Ja tämä poika kun kasvaa, niin hänen sisin on aivan riekaleina, hänen sielunsa ja sydämensä, hänen itsetuntonsa. Hänellä ei ole selkeää kuvaa itsestään, millainen hän on. Mutta kaiken tuon keskelle, eräänä päivänä Daavid sanoo, joka on kuningas, eikö Saulin suvusta jäänyt ketään? Eikö ketään? Ja siellä sanotaan sitten, että on siellä. Siellä on Joonatanin poika, Mefiboset. No tuokaa hänet minun luokseni. Ja täällä jos luemme muutamia jakeita toisen Samuelin kirjasta 9. luku, niin siellä sanotaan, tultua Daavidin luo, Mefiboset, Saulin pojan Joonatanin poika, heittäytyi kunnioitusta osoittain kasvoille maahan. Daavid sanoi, Mefiboset, tämä vastasi, tässä on palvelijasi. Daavid sanoi hänelle, älä pelkää, sillä minä haluan osoittaa sinulle ystävällisyyttä isäsi Joonatanin tähden. Minä palautan sinulle isoisäsi Saulin koko maaomaisuuden, ja sinä saat aina aterioida minun pöydässäni. Mefiboset kumartui kunnioitusta osoittaen, sanoen, mikä palvelijasi on, että sinä käännyt minunlaiseni koiran raadon puoleen. Mefiboset, joka oli ollut prinssin poika, kuvaa itseään. Minä olen koiran raadon arvoinen, joka on saastainen eläin juutalaiselle. Minä en ole, minä olen koiran raadon, miksi sinä minut huomioit? Ja ystävät, tällaisia ihmisiä meillä on ympärillämme, jotka kokevat, että he eivät ole minkään arvoisia, he ovat täysin arvottomia. He eivät ole koskaan elämässään saaneet sitä, että ihminen olisi voinut toinen osoittaa hyväksyntää ja rakkautta. Siksi, ystävät, seurakunta ei ole se paikka, missä se jatkuu. Vaan seurakunta on se paikka, missä rakastetaan. Mefiboset polvillaan Daavidin edessä. Ja Daavid tarjoaa hänelle jotain, mikä Kristus on myös tarjonnut meille. Hän kutsui meidät omaa valtakuntaansa. Minä olen usein sanonut tämän. En minäkään kelvannut, ole kelvannut kaikkien synttäreille. En kaikkiin häihin. En edes kaikki hautajaisiin. Mutta itse kuningasten kuningas kutsui minut pelastukseen. Ja hän on kutsunut minut aterialle taivaassa. Hän on kutsunut minut pöytäänsä. Minua on sen tähden lyöty, kun en ole kelvannut. Pilkattu, huudettu. Mikä sai minussa kasvamaan valtavan vihan.
katkeruuden. Minun oman arvon tuntoni oli täysin nollassa. Itsetuntoni oli aivan rikottu. Mutta kun Kristus löysi minut, niin jotain tapahtui. Henkisesti rampa. Sä aloitat kokemaan, että Jumala korjaa ja parantaa. Usein sanoin Jumalalle, kun koin hänen rakkauden rukouksessa, sanoin, minä olen tällainen kuin olen, miksi sinä minua rakastat? Vaikka kotiin oli erittäin koti, missä oli rakkaus. Vanhemmat rakastivat, huomioivat. Mutta kun maailma pääsi lyömään ja osoittamaan, mihin se pystyy, se rikkoi kokonaan. Mutta Jumala näki eri tavalla. Ja ystävät, tuo hetki, kun sain astua kuninkaan kutsusta tähän valtakuntaan sisälle, niin ärsytykseen asti olen kokenut iloa. Muiden ihmisten ärsytykseen asti. He ei meinaa edes ymmärtää aina sitä, miksi minä iloisen. Olen kertonut tämän ennenkin, mutta muistan, kun erään kerran, silloin kun olin uskoon tullut ja sitten lähdin vankilaan sovittamaan niitä virheitä, mitä olin tehnyt siinä viha- ja katkeruuden vallassa, niin mä muistan, kun eräs vartija otti minut koppiin ja sanoi, eikö kevääranta tiedä, missä kevääranta on? Minä sanoin, kyllä tiedän, minä olen rangaistuslaitoksessa. Miksi sinä sitten hymyilet? No, vartija hyvä, kun olen uskossa Kristukseen, niin minulla on iloa. Vaan minulta on muurit viety ympäriltä, sydämen muurit. Olen vapaa. Mutta ymmärrätkö, että sinä ärsytät muitakin vankeja? Mä sanoin, ymmärrän. Mutta sitä iloa, mitä koin, ei voinut kukaan riistää. Ja sitä on kestänyt 20 vuotta. On elämässä ollut päällä ahmioa. Se kuuluu elämään. Mutta ei koskaan enää sitä, ettenkö minä kelpaisi Kristukselle. Ettenkö minä olisi hänen lapsensa. Etteikö minullekin olisi paikka siinä pöydässä. Ja ehkä minua vastapäätä saattaa istua joku, ketä on ärsyttänyt suunnattomasti. Mutta minä olen sanonut paras totutella jo tähän naamapärstään, koska taivas joudut katselemaan ikuisesti. Ja kun me katselemme toisiamme, meidän tulisi katsella toisiamme Kristuksen veren läpi. Meidän tulisi nähdä lunastusmaksun suuruus jokaisesta meistä. Meidän tulisi muistaa, että tuostakin kaverista on Jeesus maksanut saman hinnan. Nyt muistutan, ei se oikeuta meitä olemaan. Niin kuin mä oon sanonut, tämmöinen sananparsi ei sovi uskova elämään. No tällainen minä vain olen, kun Kristus on sanonut, muuttukaa minun kaltaisekseni. Niin ei se oikeuta sinua elämään luonnepikaisena olemaan inhottava. Ei se oikeuta. Ei se oikeuta sanomaan naapurille, mitä sattuu toistakymmentä vuotta. Kun se nyt on ärsyttänyt, kun se joskus istutti puu liika lähelle mun rajaa. Ei auta. Se on, ystävät, Kristus kehottaa meitä muuttumaan hänen kaltaisekseen. Ja hän sanoo, häntä katselemalla te muututte. Te katselette kuin kuvastimesta Herraa, joka on henki. Ja hän muuttaa teidät. Ja ystävät, kun hän saa muuttaa, niin hän myös parantaa. Hän parantaa. Ja siksi haluan, ystävä, muistuttaa sinua. Ei tämä rampamies ollut iäisyyksiä yksin, vaan Kristus tuli. Ja hän pelasti, ja hän paransi, ja hän nosti. No ihmiset ympärillä, kun se rupesi kuulkaa, sotti sen maton, kun se paransi, parantui ja lähti liikkeelle, niin siellähän fariseukset, niin eihän heillä ollut muuta kysyttävää muuta kuin se, että mitä sä kuule kanniskelet sitä sapattina. No eihän ihmiset, kun sinä alat yhtäkkiä olemaan iloinen, omistamaan paikkasi Kristuksessa, eihän meinaa millään ymmärtää, meillä suomalaiset tulee ensimmäinen ajatus mieleen, tuo teeskentelee. Ei meillä voi kellään olla hyvin asiat. Kyllä meillä on, kun me ollaan uskossa. No nyt se muka tulee Raamatun kanssa kokouksiin. Mitähän se nyt leikkii? No, katsokko, Jeesus sai pelastaa, parantaa ja koskettaa.
niin kyllä siinä pikkasen alkaa olemaan iloa. Siinä alkaa pikkasen olemaan sydämessä rauhaa. Siinä alkaa kokemaan ihminen jotain sellaista, mitä ei kenenkään ihmisen pitäisi jäädä sitä paitsi. Kun hän saa tulla Jumalan läheisyyteen. Ja Daavid kirjoittaa, minun onneni on elää lähellä Jumalaa. Siinä on meidän paikkamme. Siinä on se, mitä me tarvitsemme. Ja ystävättävä mies, kun sitten saa tietää, niin hän menee takaisin ja sanoo, kuule, Jeesus minun paransi. Ja nyt en mene enää sinne asti, mutta kun ne Jeesusta lähestyy ja kysyy, Jeesus antaa, meneekö sen raamattutunnin heille. Jos haluat, lue kotona tuo. Ja siellä kun aloitetaan jakeesta 17, siellä sanotaan, Jeesus vastasi heille. Ja se on melkoinen raamattutunti, minkä hän pitää. Ja minä olen kuvitellut tuon tilanteen, että ehkä tuo pedestan altaalla tuo mies, joka paranti, kuuntelee siellä, että no ei kerta kaikkiaan, että en minä aivan tiennyt, että tällainen Jeesus minut paransi. En minä aivan voinut käsittää tällä miehellä, että tämä nousee ylös kuolleesta ja hän on Jumalan poika ja hänellä on vielä tuomiovalta. Tällainen Jeesus. En minä voinut ymmärtääkään. Ja kun me alamme tuntemaan Kristusta niin kuin tämä mies, ystävät, me alamme jossain kohtaa muuttua ja ihmisessä. Luuletko, ettei Mefibosetin elämä, kun hän astuu Daavidin pöytään, kuninkaan pöytään syömään? Meinaatko, että hän vieläkin tunsi, että no tällainen koiran raato minä olen? Kyllä siellä heijastuksia tulee siitä rikkinäisyydestä. Kyllä sieltä muistutusta tulee. Mutta hän katseli aina sen jälkeen, no, kuninkaan pöytä. Niin ystävät, silloin alkaa jotain sisimmässä tapahtua ja se on minun rukoukseni tänään. Ja Jumalan seurakunta saisi kokea tätä, että te ymmärrätte ja käsitätte ja Jumalan henki saisi oikein sen avata teidän sisimpään ja sana. Teidät on kutsuttu Kristuksessa tänään aterioimaan hänen pöydässään. Teidät on kutsuttu siihen, että saatte tulla ja syödä siinä pöydässä. Sellaisena tänään, nyt kun olette täällä, te saatte astua siihen. Ilman sitä, että oletteko aamulla herännyt kuinka monelta rukoilemaan. Ilman sitä, että oletteko tänään ottanut paastolla vai rukouksella vai sanan lukemisella. Vaan Kristuksessa hän teidät on vanhurskautettu ja Jumalan valtakunta teissä. Se on iloa ja rauhaa pyhässä hengessä. Te saatte astua kuninkaan pöytään ja te saatte syödä siitä. Ja saatte kokea, että edes vähän ehjempi ehkä kuin eilen. Käydään rukoukseen. Kyösti meille virittelee vielä laulua tässä, mutta rukoillaan kaikki yhdessä ja voit nostaa siellä omalla paikalla kätesi ylös, jos haluat sinua muistaa rukouksia. Jumala näkee nämä kädet, jotka nousi tänään. Herra, tässä me tulemme sinun pyhien kasvoesi eteen, kaikki valtias Jumala. Herra, minä tiedän Jeesus, että sinun nimessäsi on valtavan suuri voima. Sinun nimessäsi, Herra, on kaikkien polvien notkistuttava. Ei ole voima eikä valta, joka kestäisi sinun nimesi edessä. Ja siksi, Jeesus, sinun nimessäsi minä tänään tuon sinun seurakuntaisun eteesi. Jokaisen, joka tänään kätensä nosti sinun puoleesi. Niin Jumala, tänään tässä ja nyt minä rukoilen, Kristus, sinä annat jokaiselle heidän syntinsä anteeksi Kristus sinun nimessäsi ja maahan vuotaneessa veressä. Ja he saavat astua veren kautta elävää tietä myöden Kristus tuohon kaikkein pyhimpään ja juhlapöytään, minkä sinä olet avannut, Jumala. Missä he saavat syödä ja juoda ja tuntea, että tänään Jumalan poika koskettaa minuakin. Tänään Jumalan poika tuo sellaista rakkautta minun elämään, mikä on pyhää.
puhdasta, mikä parantaa, mikä nostaa hylkäämisen kokemuksesta, mikä nostaa, Isä, monista eri asioista, Herra, elämän vaiheella, mitä on voinut sattua ja tapahtua, että ihminen on kokenut riittämättömyyttä elämänsä, niin tänään kuninkaan pöydässä voi kokea, minä riitän, minä kelpaan Jumalalle. Minua rakastetaan, minä olen tärkeä, minä olen arvokas. Minun tähteni Jumala antoi ainokaisen poikansa, että minä saan olla hänen omansa, hänen lapsensa ja olla tuossa pöydässä, ammentaa siitä ja käydä syömään hänen sanansa. Ja rukoilla ja parantua ja nousta ja myös kokea Jumalan hengen täyteyttä elämässä. Ettei se ole niin, että kokee siinäkin aina riittämättömyyttä, että en minä ole arvollinen täyttymään eikä saamaan. En minä kelpaa, vaan tänään tässä Jumalan poika Jeesuksen nimessä. Kiitos, että sinun seurakuntasi saa täyttyä Kristus. Hengellä ja voimalla. Kiitos, sinä saa tuntea, että sinä astut, Herra, tähän meidän keskuuteemme, niin kuin sinä lähetit enkeli muinoin perestön altaalle. Mutta tänään sinä et kuluta vettä, vaan sinä sanot, miten se, joka minusta juo, niin hänen ei koskaan tule enää jano. Ja sinä sanot, joka janoa, hän tulkoon minun luokseni. Sinä olet se todellinen lähde, mistä me saamme tänään ammentaa. Ja tänään ei tarvitse pelätä, kuka on nopein, kuka kerkeää ensin. Vaan Jeesus antaa jokaiselle, joka janoaa. Hän on sen luvannut. Ja nyt oikein pyydän, Isä Jeesuksen nimessä, Pyhä Henki, kiitos liikut voimakkaasti. Kiitos, nyt alat, Herra, sisäistä maailmaa täyttämään. Kiitos, että siellä, Isä, alkaa kiitos soida, ylistys, ilo. Joku puhuu kielillä, joku kiittää suomeksi, mutta sinun henkesi voima laskeutuu. Niin, että, Isä, se tulee voimalla tänään, mutta se tulee myös niin kuin tuulen humina. Sinä tunnet meidät, minkälaisia me olemme, ja sinä tiedät tasan tarkkaan, minkälaisena tänään, Jumala, jokainen kaipaa sinua. Joku kaipaa niin, että se tulee aivan kuin mavisuttamalla koko sisintä. Joku kaipaa, että se on kuin semmoinen hellä tuulen humina. Mutta Jumala, sama voima on siltikin. Ja siksi rukoilen, kiitos kosketa Pyhässä Hengessä tänään minun veljeni ja sisariani. Herra, kiitos, kun olemme saaneet tänään viettää tämän sunnuntai-päiväkokouksen sinun edessäsi, sinun, Herra, läsnäolossasi. Olemme saaneet, Isä, ammentaa jo niin moneen otteeseen, mutta kiitos, että tänään se ammennus jatkuu. Ja se jatkuu vielä kotiin matkalla ja kotona. Herra, se meidän muutos jatkuu vielä viikon ja kuukaudenkin päästä siihen saakka, kunnes sinä haet. Ja Jumala, kiitos, että, Herra, tulee päiviä, kun jokainen minun velistä ja sisästä saa oikein kokea sen valtavan ilon sisimmässä, kun Jumalan poika oikein koskettaa ja saa kokea, minä riitän ja kelpaan. Joskus menee aikaa ennen kuin ajatuksen tasolta se tuo sydämelle laskeutuu, mutta anna sen laskeutua, anna sen vaikuttaa Jeesuksen nimessä.